Tervetuloa ottelun jälkeiseen lehdistötilaisuuteen. Tänään JYP Kärpät, loppulukema 7-3. Aloitetaan valmentajien kommenttikierros vierailija Kärpistä. Päävalmentaja Hannu Aravinen. Joo, onnittelut JYPille ja Ripalle kollegalle. Mun mielestä meillä oli ihan hyvä syke niin kuin peli, ettei siinä ollut mitään. Viimeisen viiden minuutin muutamat virheet niin kuin kyllä tuhos paljon meiltä sitä peliä. Kyllä meillä peräpäässä on kokematonta kaveria, vähän vähillä peleillä kaverit niin kuin on siinä muutamat. Ja siellä ne virheet sitten tuli, ei pelkästään kokemattomille, vähän kokeneemmillekin. Mestarista periaan JYP pelaa tällä hetkellä, että se on huikeeta peliä ja tuli kumma B-ketju, tiedettiin kyllä, mutta sieltä ne pojat vaan onkin useimmat maalit ja meilläkin on kuitenkin hyviä suorituksia meidän K-ketjussa, B-ketjun Koskenkorva, Kemppainen ja Kuusela, niin oikein hyvä suoritus, tasapainoinen. Mun mielestä sieltä rupesi myös Saint-Pierre löytymään ja Donsko ja Keränen siihen viereen, että kyllä meillä osa siellä löytyy tsekkikenttä. En jatkossa varmaan pelaa seuraava peli, että oli vähän niitä pakkivirheitä tuli poikien kohdalla ja miinuksia tuli, mutta mun mielestä niin kuin ketjupuolella me onnistuttiin aika hyvin, mutta pakkipäässä tuli niitä isoja virheitä, että siihen tämä peli lopullisesti kaatui, mutta kaikki kunnia JYPin äärimmäisen selkeälle ja vahvalle peliotteelle. Eipä muuta. Kiitoksia. Sitten kotijoukkojen JYP ja päävalmentaja Risto Duun. No, meidän kannalta niin peli alkoi hyvin ja sitten saatiin sen maali ja sen jälkeen niin kuin hieno maali, hyvä pystylähtö nopeasti, mutta sen jälkeen sitten tuli semmoinen niin kuin monta kertaa nopean maalin jälkeen käy, että oli ehkä Kärppien paras vaihe ja niin kuin Ara sanoi, niin sitten se ensimmäisen erään viimeinen vitonen oli vähän helpohkostikin saatiin ne tilanteet ja maalit siinä. No sitten kuitenkin toinen erä oli meidän paras erä. Että siinä meidän peli oli niin kuin paketissa ja siinä sit se lopullisesti ratkaistiin. Ja viimeinen erä on 7-2 numero. Niin siinä vähän puoletaan ulos. Oltimme niin kuin aavistuksen verran parempia kyllä tänään, mutta numerot oli vähän turhankin isot meille, mutta en mä nyt sitä nohtia laita kyllä. Olen samaa mieltä, että ei ollut Kärpät, ei ollut ihan noin huono kuin numerot näytti. Kiitos. Kysymyksiä valmentajille. Hannu Aravirta, mitä siinä toisessa erässä tapahtui, koska JYP pystyi selkeästi hallitsemaan niin voimakkaasti toista erää? Niin, JYP pelasi hyvin. Sitten siinä tuli muutama pitkä mylläkkä ja meidän pakit niin kuin tuntui, että jalka kuoli ihan totaalisesti muutamassa pitkässä vaihdossa. Ja sitten kun on pakisto kun kala kuivalla maalla siinä, että ei niin kuin liikettä ole, niin kiekollinen peli tyrehtyy ja JYP pystyy hyvin lentovaihdolla vielä jatkaa niitä myllyjä siinä. Sitten tietenkin 5-2 ylivoimalla, niin kyllä se aika rasittava henkisesti oli, että niitä tahtiko pikkusen jo uskon puolelle, mutta mun mielestä, niin kuin mä sanoin, kolmanteen erään joukkue kuitenkin niin tuli taistelemaan ja heitti kaikki likoon ja näytti hyvää moraaliaan silleen, että ei yhtään pelaajaa voi moittia kolmannen erään yrittämisestä ja se on tietyllä tavalla myös, niin kuin kliseinen sanonta on, niin siitä jatketaan mihin jäätiin. Me voitettiin viimeinen erä ja taisteltiin hemmetin hyvin ja torstaina taistellaan vielä paremmin kotona. Onko valmentajille muita kysymyksiä? Tämä oli ensimmäinen peli, minkä mä näin paikan päällä tällä kaudella. Mä huomasin, että mailaa käytettiin molemmissa joukkueissa aika paljon muuhunkin kuin kiekolliseen pelaamiseen. Oliko tämä poikkeuksellista vai onko tämä tämän hetken tilanne? Tämä oli tämä illan peli, että tuomarit viheltää ja pelaajat katsoo sen linjan mikä on ja menee sen mukaan ja en mä voi muuten sanoa.
Onko muita kysymyksiä valmentajille? Ellei niin, kiitokset valmentajille ja Kärpille hyvää kotimatkaa. Tilaisuus jatkuu hänen kuluttua kahden jyppelaajan kanssa, eli Wihlström ja Brett Virtanen. Ja jatketaan tilaisuutta saman tien. Loppulukemat tänään siis Kärpät 7-3 ja lähdetään matkaan ensin Jonne Virtasesta. 7-3 lukemat, mitä sinä näette lukemien taakse kätkeytyy pelianalyysissä? No en osaa sanoa aika sekautta, niin ei pelattu edes niin kuin mun mielestä hirveän hyvin, että tehtiin paikoissa maalit ja sitten se oli aika, se oli 50, sitten 300 nyt oli aika pelaa. Se ei ollut erikoinen peli mennä. Mitäs Antti Wihlström ensi yleiskommentti pelistä? No joo, että ei se varmaan parasta Jyppiä ollut tänään, mutta ehkä puolustuspeli meillä oli vähän heikompaa mitä normaalisti, että sen takia se näytti vähän sekavalta. Mutta tänään onnistui hyökkäyspeli ja kuitenkin pelattiin sitten ihan vahvaa hyökkäyspeliä, että sitä sen takia oikeastaan numerot olisi tollaista. Niin, viimeksi täällä ehkuteltiin sun aikuisurasi ensimmäistä hattutemppua. Nyt se ei voi laittaa sitä sulakin päälle. 4 maalia. Ilmeisesti taisi olla semmoinen flow-ilta tuossa maalitelossa. No joo, että kyllä lähti siitä heti alusta ja muutama hyvä onnistuminen siihen, niin että kyllä sitten näette, että kannattaa yrittää joka paikasta, että näyttää menevän sisään tänään, että kyllä se oli semmoista ja hyvin kyllä jätkät pelasi mulle paikkaa, että kiitos kyllä niillekin, että ei sitä yksin tuolla mitään pysty tekemään ilman kavereiden apua, että kyllä iso kiitos niille ja oli ihan hieno fiilis pelata tänään. Sitten Jonne, 2-2. Tärkeä maali siihen paikkaan, oltiin tappioasemassa aika 16-01. Eikö kärppäpakki osannut lukea sun ulottuvuutta vai miten toi katko tapahtui? Kerropa se maalitilanne. No joo, kaveri taisi kyllä nukahtaa aika pahasti. Siinkin pöttelin perus suoria jaloja ja yritin liuskella siihen. Kiekko yhtäkkiä lopaa ja itsekin katsoin vähän, mitä tässä nyt tapahtuu. Sitten se on aina paha kuti, kun itsekään tiedä, minne menee, niin se on myöskin aina paha. Kaiken kaikkiaan näytti, että taas piirryt peliltä paremmin myös kiekon kanssa. No, se aina kiva kun jatkuu. Totta kai. No joo, mä olin tossa B-tiimin mukana ja sain pelata paljon ja siitä tulee sitä kiekollista roolia enemmän. Niin kai se sijaitsi tähän kumpuun niin kuin tännekin. No sitten tuossa kolmannessa erässä istuit kympin ajassa 51-40 ja osia ja sinne lähti myös Sveitsin poika Timo Helplin. Kerropa vähän, mitä siinä meinasi tapahtua. No joo, siinä aika paljon muutenkin tökittiin ja sökittiin. Sit mä näin sen niin, että tuli tämmöinen vähän kehestys. Yritys ja Filippiä selkään tuli. Sitten sitä oli jonkun aikaa tapahtunut, niin halusin ottaa sen pois siitä. Ja sitten, no, tuomarit nyt jokainen näki, että mulle sanottiin, että kun ei heti ruvettu tappelemaan, niin se tuli väliin, mutta mä en sit tiedä, olisiko 5 sekunnin päästä tullut enemmän niin kuin jotain vahinkoa jollekin kummalle tai toiselle. Ja sitten niin kaveri valmentaja sivuus, että aina sama homma mulla, että hakee joku heidän ajan pois, mutta mä tässä laskeskelin, että siellä oli tää Krebsi ja Rosa ja mikä Sant Pieri, niin sinne voi muutama miljoona heittää, että enemmän tein maaleja kuin ne 3 yhteyttä. Antti, tässä menee ihan sanattomaksi, mutta oliko tämä peli selvästä lukemista huolimatta niin kuitenkin aika kuuma pelin sisään? No en tiedä, ettei kai se mitään erikoisempaa. Varmaan kaverilla vähän hermostui siitä, kun tuli noin paljon maaleja, mutta mun mielestä meidän jätkät piti aika hyvin pohkansa, ettei mitään lähdetty niin tökkimisiin mukaan. Otetaan sitten vielä tämmöinen pingis-analyysi kaverista, eli Antti ensin, niin minkä saat sen pelata, kun Jonne Virtanen on joukkueessa mukana? No, en tiedä mitä. Hauskaa on varmaan. Ja Jonne, tuommoinen maalintekijä, sähinkäinen, Antti Wihlström joukkueessa. No siinä oli taas kyllä mun mielestä paikka tehdä 6 maalia. Mulla oli vaan yksi. Mä voin vähän reeneissä näyttää Antti sitä. Ei, kivahan se on. Vähän se on lihava, mutta muuten ihan mukaan. Ja sitten onko pelaajille muita kysymyksiä?
taitaa olla, että hyvä show kannattaa lopettaa huippukohtaansa. Tilaisuus on päättynyt, tänne ei muita kysymyksiä ole ja kaikille hyvää illan jatkoa.